Moikka! Ennen kuin mennään itse videoon, niin valtava kiitos Suruasusaurukselle tästä videoideasta. Tänään tutustutaan muutaman tämmöiseen lehteen, jotka on keskittyneet japanilaisen katumuotiin, ja katsotaan vähän millä lailla japanilainen katumuoti on Japanissa muuttunut vuosien varrella. Mulla on täällä pääasiassa Gothic Lolita Bibleja ja Keraa, ja näyttäisi, että näistä niin kuin kaikista vanhin on 2009 vuodelta, eli sen taaemmas me ei näillä mun lehtien avulla päästä, mutta sitten näitä löytyy myös muutama, jotka on enemmän siitä niin kuin 2010-luvun puolelta. Ennen kuin kuitenkaan mennä näihin lehtiin sen enemmän, niin tällä videolla on sponsori, joka on Devil Inspire, joka lähetti mulle tämän aivan ihanan Evil Tootin asukokonaisuuden. Devil Inspire on Taobao jälleenmyyjä ja Taobao puolestaan on vähän kuin Kiinan niin kuin semmoinen Amazon, missä yksittäiset sekä niin kuin erilaiset indie-brändit myy esimerkiksi omia tuotteitaan. Ja jotta sä pystyt ostamaan Taobaosta, sä tarvitset shopping service. Shopping service on sellainen, että esimerkiksi joku, jolla on päässyt Taobaoon, ostaa sen tuotteen sulle palkkiota vastaan ja lähettää sen sitten sulle. Tosi toimiva tekniikka, mutta Devil Inspire laittaa tämän kaiken palvelun tavallaan niin kuin yhden nettisivun alle. Silloin, jos sä tilaat jonkun vaatteen Devil Inspirelta, niin se toimii sillä lailla, että ensin Devil Inspire käsittelee sun tilauksen, ja jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin nämä tuotteet on niin kuin edelleen siellä brändien varastossa, jolloin ne lähetetään Devil Inspirelle, jonka jälkeen ne lähetetään niin kuin sitten sulle ostajalle. Ja tää on huomattavasti helpompi ja nopeampi tapa kuin mitä niin kuin esimerkiksi shopping servicen kanssa olisi. Ja mä itse olen hyödyntänyt niin kuin Taobao-brändien kanssa niin kuin shopping servicea, mutta myös Devil Inspirea, ja mä itse olen kokenut, että mun tarpeisiin Devil Inspire toimii paremmin. Devil Inspire taitaa tuntua kaikista parhaiten tällä hetkellä siitä, he myyvät Taobao lolitamekkoja. Ja Taobao lolitamekko ei siis tarkoita sitä, että kyseessä olisi replika, vaan tällaisten niin kuin yksittäisten brändien omia niin kuin tämmöisiä mekkoja. Devil Inspirella on kuitenkin myynnissä myös paljon muuta, muun muassa todella söpöä sellaisia niin kuin punk harajuku teemaisia vaatteita, kuten esimerkiksi tämä Evil Tootin mekko. Ja sieltä Devil Inspiren sivulta sä pystyt tavallaan itse päättämään, miltä brändiltä sä tahdot esimerkiksi jonkun mekon tai jonkun tuotteen. Tämä heidän nettisivu on siitä tosi kätevä, että esimerkiksi todella moni mun lempibrändi toimittaa niin kuin esimerkiksi Eurooppaan ainoastaan Devil Inspiren kautta, joten se auttaa todella paljon, jos tahtoo esimerkiksi saada jonkun oman suosikkibrändin tuotteen, jota ei pysty tilaamaan muun kuin shopping servicen tai Devil Inspiren avulla. Ja mä oon huomannut, että Devil Inspiren kautta on tosi helppoa saada just sillä hetkellä julkaistut tuotteet, eli esimerkiksi jos mun lempibrändi Evil Tooth vaikka julkaisee uuden malliston, niin se on todella nopeasti saatavilla Devil Inspirella, jolloin ei ole sitä vaaraa, että joku tuote olisi ehtiä myydä loppuun. On kaksi tärkeää asiaa, mitkä on hyvä ottaa huomioon, jos sä tilaat Devil Inspirelta. Ensimmäisenä on se, että niillä tuotteilla on käsittelyaika. Eli todella harvoin on niin, että kun sä ostat jonkun tuotteen, niin se lähetetään sulle saman tien, vaan siellä tuotteen niin kun tiedossa lukee käsittelyaika, joka on ilmeisesti se, kauanko Devil Inspirella kestää käsitellä se tilassa tilata esimerkiksi sieltä brändin varastosta. Keskimäärin tää on sellaiset niin kuin viikosta 4 viikkoon. Yleensä kun mä olen tilannut, se on ollut sen 2-4 viikkoa, mutta jos tuote on pre-order, eli tämmönen ennakkotilattava, niin saattaa olla useamman kuukauden. Se on tosi tärkeä ottaa huomioon, ja Devil Inspirelle voi myös laittaa aina viestiä ja kysyä, että mikä on sun tilauksen käsittelytilanne, ja he vastaa yleensä aina siihen nopeasti. Toinen tärkeä asia on koot. Eli koska Devil Inspire myy aasialaisia brändejä, niin ne koko taulukot on totta kai vähän erilaiset kuin meillä länsimaissa. Esimerkiksi mä itse olen semmoista M-L-kokoa, mutta Devil Inspirella tilatesta mä ostan yleensä aina L:n tai XL:n. Eli jos päädyt tilaamaan sieltä, niin kannattaa ottaa omaa kokoa yksi isompi koko. Mutta lähdetään itse videoon. Multa löytyy täällä ensimmäisenä Keran lehti vuodelta 2009. Ja Keraa ei valitettavasti enää painata, eikä myöskään tätä niin kuin Gothic Lolita Biblea, vaan ne tarvittiin lopettaa, olisiko ollut vuonna 2017. Ja aika sama kohtalo on ollut todella monilla tämmöisillä niin kuin harajuku-muotiin keskittyneillä lehdillä, mutta se ei kuitenkaan tarkoita, että näiden aika olisi ohi, vaan esimerkiksi Tokiossa todella monet yksittäiset tekijät tuottavat omakustanteisia tämmöisiä niin kuin japanaisen katumuotiin tai tämmöisiä niin kuin Tokyo Street Snap-tiimisiä niin kuin lehtiä. Eli mä veikkaan, että näitä tullaan näkemään vielä. Eli vaikka Keraa ja Gothic Lolita Biblea ei enää paineta, niin mä uskon, että korvaavia lehtiä tullaan näkemään vielä. Mä itse tutustuin Keraan ollessani noin ehkä 12-vuotias, eli siitä on todella kauan aikaa. Mä satuin löytämään Kirpputorilta ison kasan justiinsa niin kuin Kera ja olisiko ollut just siinä myös Gothic Lolita Bible-lehtiä. Ja siitä asti mä oon niin kuin keräillyt näitä. Ja kaikista tämmönen niin kuin vanhin, joka mulla on, on tällä hetkellä tää 2009. Mutta haluaisin ehdottomasti löytää niitä niin kuin ensimmäisiä. Ja ihan ekana, kun me avataan tää, niin täältä löytyy Twilightin
mainos. Eli Twilight on ilmeisesti siinä vaiheessa ollut niinku semmoinen iso juttu. Ja tässä näköjään mainostetaan jotakin tämmöistä niinku Twilight-teemaista hajuvettä. Mutta se mun mielestä kertoo ihan parhaiten, että mistä ajasta tässä on kyse. Okei, ihan ekana mä haluan näyttää täällä semmoisen asian, mikä saa mut tavallaan niin surulliseksi ja se on oikeasti niin nostalgista. Eli täältä tosiaan löytyy kartta tämmöisistä niin kuin J-muotikaupoista, jotka on ollut tuolla 2009 niin kuin olemassa Harajukussa. Ja kun tätä listaa niin kuin katsoo, niin näistähän suurin osa ei enää ole pystyssä tai ollenkaan olemassa. Tai he ovat siirtyneet ainoastaan niin kuin nettiin. Ainoat pystyssä olevat näistä taitaa olla Angelic Pretty, ACDC Rag. He tosin vaihtoivat heidän niin kuin myymällä niin kuin sitä pistettä, eli heillä on uusi sijainti. Ja sitten on Wego ja Sixpence Doki Doki. Mutta oikeastaan kaikki muut tällä listalla on sellaisia, että nämä ei taida olla enää pystyssä. Okei, täältä löytyy nyt lisää infoa näistä brändeistä. Sieltä löytyy muun muassa Superloversia, jota mä rakastin todella paljon ollessani nuorempi. Sitten täältä löytyy H. Naoto. Ja H. Naotohan taisi sulkea kaikki myymälänsä 2015, jos muistan oikein. Mä en itse ole koskaan aikaisemmin, niin kuin, tai ikinä päässyt siis käymään heidän niin kuin kaupassaan. Mutta mä muistan, miten paljon mä ihailin H-Naoton malleja ja H-Naoton kaikkia niin kuin mallistoja. Ja ne on niin kuin semmoiset, että mä haaveilin, että mä joku päivä omistaisin. Ja mun mielestä H-Naotolla oli sillä lailla, että heillä oli niin kuin useampi linja. Mä voin olla väärässä, mutta että oli H-Naoto, sitten oli H-Reels, sitten oli H-Jelly. Mutta mä voin olla väärässä. Musta oikeasti, mulla on semmoinen muistikuva, että heillä oli todella paljon tämmöisiä niin kuin, vähän kuin sisar-brändejä siinä sivussa. Sexy Dynamite London. Vitsi, mä rakastin heidän vaatteillaan. Heillä oli just semmoista niin kuin Sex Pistols inspired, pinkkimusta, valkoista, kaikkea tällaista. Ja ne oli mun mielestä ihan tajuttoman hienoja. Sitten on Sexpot Revenge. Silloin kun tuli tieto, että Sexpot Revenge sulkee niin kuin myymälänsä, se oli, olisiko ollut tossa niin kuin viime vuonna. Mä olin niin rikki siitä, mä en ymmärrä, että mä pystyn olemaan niin rikki siitä uutisesta. Siis Sexpot Revenge on ollut mun semmoinen ensimmäinen kosketus J-muotiin ja edelleen on. Mulla on tosi iso niin kuin, osa mun vaatekaapissa Sexpot Revencea ja sillä on niin kuin semmoinen special paikka mun sydämessä. Niin mä olin niin surullinen, kun se myymälä suljettiin. Mutta heillä on tällä hetkellä tämmöinen niin kuin Sexpot Tokyo Secret Room. Mä en tiedä täysin, mitä se toimii, mutta heillä on jonkinlainen myymälä tällä hetkellä niin kuin Tokiossa. Mutta mä en ole päässyt käymään siellä vielä, mutta mä todella toivon, että pääsen. Ja Sexpot Osaka, heidän Osakan myymälä taitaa olla edelleen auki. Mutta okei, nyt mä lopetan itkemisen ja siirrytään tässä näihin asukokonaisuuksiin. Täältä seuraavalta aukeammalta löytyy taitolla Laforetin mainos. Laforet on siis niin kuin siinä Harajukussa sellainen niin kuin ostoskeskus, missä muun muassa Angelic Pretty ja taitaa olla Alice and the Pirateskin vielä ja Nightbirdsi ovat. Ja täällä on ilmeisesti brändejä, joita siellä on aikaisemmin ollut. Ja näyttäisi, että H-Naoto on alun perin ollut siellä tiloissa. Tää Angelic Prettyn mekko siis niin huutaa tuollaista niin kuin pinkkiä old school -estetiikkaa. Ja mä haluaisin omistaa tällaisen mekon. Mä haluaisin pukeutua joku vielä tällä lailla. Tää on musta aivan tajuttoman kaunis. Sitten täältä löytyy Nightbirdsi. Nightbirdsi tosiaan on edelleen pystyssä ja heidän muoti on mun mielestä pysynyt todella samanlaisena. Niin kun tässä näkyy semmoista niin kun jo fairy gay -vibaa, mitä alkanut niin kun hiljalleen olemaan. Ja sitten tässä vieressä löytyy Putumajo. Ja Putumajo oli siis niin kun sitä estetiikkaa, mitä mä niin kun teininä pukeudun. Ei tosi tämmöistä niin kun punamusta punk-henkistä. Ja mun mielestä asukonaisuus kuvastaa Putumajoa siis aivan täydellisesti. Sitten täällä on Black Laboratory by Hiderok Design. Ja heillä tässä niin kun asukonaisuudessa tää on tämmöistä nana-henkeä oikeasti. Tätä näkee tänä päivänä. Ja mun mielestä on huvittavaa, että tämähän on tosiaan, onko tämä 13 vuotta vanha tämä lehti, niin tämä asukonaisuus on edelleen sellainen, mikä pystyisi näkemään niin kuin ihan siis katukuvassa. Se tosi voi myös johtua siitä, että tämmöinen niin kuin 2000-luvun muoti trendaa tällä hetkellä. Okei, sitten tulee taas Angelic Pretty mainos, eli Strawberry Jam Shop taitaa olla tämän printin nimi. Ja tätä taitaa olla just julkaistu, ja tämä on niin kuin tällainen niin kuin mainoskuva sille. Nyt on Akira täällä. Siis tää paita on semmonen, minkä mä oikeasti niin kun haluaisin. Akira on siis ollut ilmeisesti niin kun kerran tällainen niin kun virallinen malli. Hän on todella usein ollut mallina erilaisille tämmöisille niin kun Harajuku-brändeille. Mä satuin siis yksi päivä selaamaan Twitteriä ja mulla tuli siellä vastaan niin kun Akiran profiili. Ja mulla oli ihan pakko mennä katsomaan, että mitä hänelle kuuluu tänä päivänä. Niin hän on ilmeisesti saanut vasta lapsen. Ja hän edelleen on niin kun J-muoti tämmöisissä mallituissa mukana. Niin mun mielestä oli aivan ihana nähdä se, että tämmönen henkilö, jota on ihan hirveästi ihaillut, edelleen tekee sitä niin kuin samaa mitä tavallaan itse niin kuin ihaili hänessä. Ja Akira näytti edelleen samalta. Miettikää, tää on 13 vuotta vanha tää lehti, ja Akira näytti ihan täsmälleen samalta kuin tässä kuvassa.
Seuraava lehti on myös kerran, mutta vuodelta 2013, eli tuon äskeisen lehteen on sellaisen niin kuin 4 vuoden ero. Ja lähdetään katsomaan, löytyykö täältä jotain samoja elementtejä kuin noista aikaisemmista asukokonaisuuksista. Ihan ekana löytyy Angelic Britin mainos. Tässä on ollut, mä en tiedä onko tää jonkun printin suoranaisesti, vai onko tullut enemmän niin kuin kaupan mainos, mutta tajuttoman ihana. Okei, mä vaan muistelinkin, että juuri tähän aikaan alkoi tulla tommoset niinku värikkäät printtipaidat. Ja näitähän myös rantautui länsimaihin. Esimerkiksi Seppälä myi huomattavasti, ei niin näyttäviä versioita, mutta oli todella paljon tämmöstä, että oli värejä, oli printtejä, oli grafiitteja, oli kaikkea tällaista. Ja se on se, minkä parissa mä olen pääasin teinikäni kasvanut. Ja mulla itsellä on siihen semmonen niinku ei niin lämmin suhde, koska se on mulla niinku liian tuoreena muistikuvana. Okei, nyt tullaan street snappeihin, eli tällaisiin niin kuin kadulla otettaviin, joko ihan tuurilla otettuihin kuviin tai sitten niin kuin kadulla otettuihin mallikuviin. Ja tämä pisti mun silmään. Eli tämä lehtihan on vuodelta 2013, eli melkein 10 vuotta sitten, mutta tämä, mitä tässä asukokonaisuudessa on, on just sellaista, mitä tällä hetkellä näkee todella paljon, niin kuin, vaikka niin kuin esimerkiksi J-muotiskeessä. Ja tämä asukokonaisuus on niin nanasta inspiroitunut, kuin on mahdollista. En tiedä, mikä tällä niin kuin mallilla tässä on ollut ajatus siinä, mutta mä ainakin itse näen tässä todella samoja vipoja kuin nanassa. Esimerkiksi tuo punainen tartantakki ja tää pipo on just samanmuotoinen, mikä Shinillä on nanassa. Ja itse asiassa näyttäisikin siltä, että tuossa pipossa on Vivienne Westwoodin logo. Sitten täältä löytyy ton ajan niin visual key outfit, kun vaan pystyy. Siis just tällaisia kuvia mä ihailin. Näyttäisi, että nää on Sexpot Tokiolta. Olisiko nää ollut ihan niinku jopa Sexpot Tokion malleja, mutta nää on ne Sexpot niinku Revensen vaatteet, jotka tavallaan alkoi olla niitä, mitä mä niinku halusin. Eli just tollasia niinku, just tommoista parkatakkia, missä on niinku pääkalloja, just tommosia niinku ketjulla varustettuja, ehkä vähän harmihousutyylisiä, ja sitten nuo laukut. Siis vieläkin oikeasti pitäisin. Ja sit siellä on tuo hattu. Mikä sen hatun nimi on? Sillä on vähän meemiarvoa. Joo, mä olin just silleen sanomassa, että pitäisi kohta alkaa tulemaan täällä vastaan joku Fair Gay-outfitti, koska Fair Gay-boomihan oli just siinä niin kuin 2010-luvun jälkeen. Täältä tosiaan löytyy tämmönen malli, jolla on päällään 6% Doki Dokin vaatteita, ja tässä on mun mielestä niin tämmöset niin kuin Fair Gay-ainekset, just tällaiselta mä itse halusin niin kuin näyttää. Tässä on myös selvästi käytetty spänkkiä, joka näköjään myös on mainittu tuolla, koska mun mielestä tuo kaulahuivi tai tuo niin kuin nallekaulahuivi on spänkiltä, ja mulla itsellä on itse asiassa ollut tuo just tuo 6% Doki Dokin hame, mutta tää on just sellainen, mitä varmasti monet, miten monet on niin kuin nähneet Fairgayn ensimmäisen kerran. Ja mun mielestä Fairgay on edelleen aivan ihana tyyli. Sitä ei näe tällä hetkellä niin paljon, mitä näki vaikka muutamia vuosia sitten. Todellamat henkilöt, jotka on edustaneet Fairgayta tai olleet niin kuin tämmösiä Fairgay-influenssereita, niin eivät enää pukeudu samaan tyyliin, vaan se on huomattavasti lähtenyt monilla sitten vähän semmoiseen niin kuin tummempaan, tai sitten se on mennyt esimerkiksi Lolita-muotiin tai tällä lailla. Mutta Fair Gay tulee ihan 100% varmuudella olemaan taas suosittua jossain vaiheessa, se on vähän liian tuore vielä, niin ihmiset ehkä pikkasen ottaa siitä vähän sellaista niin kuin takapakkia, mutta ihan oikeasti parin vuoden päästä mä tuun niin katumaan, että mä oon myynyt kaikki mun Milklimin vaatteet ja tällaiset, koska niihin keksitään uusia tapoja tehdä asukokonaisuuksia, niin alkaa niin uudestaan trendaamaan. Ja vaikka mä sanon näin, niin se ei missään mielessä tarkoita, että Fair Gay olisi niin kuin out, tai että ei kannattaisi pukeutua Fair Gayhin, vaan siis todellakin ei tarvitse niin kuin kuunnella sitä, mikä on millä hetkellä suosittua tai tälleen. Okei, nyt kun me ollaan tutustuttu Keraan, niin hypätään kohti Lolita Bibleen, joka on vuodelta 2015. Mä oon ostanut tämän aikanaan mun kaverilta Nootilta. Oikeastaan mulla taisi olla tässä niinku syynä se, että tässä taisi olla haastattelu manasta, mutta lähdetään katsomaan tätäkin. Vaikka Gothic Lolita Biblessa on nimenomaan sana Lolita, niin heitä löytyy myös paljon gothic-tyylisiä asukokonaisuuksia. Joo, täällä tullaan siihen, kun mä sanoin, että H-Nautilla tuntuu olevan semmosia vähän niinku sivu
brändilinjoja, niin täällä on ollut H-Naoto Steam, joka on ilmeisesti ollut ihan tämmöiseen steampunkkiin keskittyvä. Mä tässä yksi päivä saatuin katsoa, niin kuin, mitä H-Naoton suunnittelija tekee tällä hetkellä, niin hän ilmeisesti edelleen pyörittää H-Naotoa ja H-Naotolle tulee vaatteita, mutta hän oli myös kiinnostunut todella vahvasti kryptovaluutoista sekä kalastuksesta, eli sen enempää en tiedä, mitä hänelle kuuluu, mutta satuin vilkaisemaan, niin H-Naoto oli siis edelleen toiminnassa. Okei, tämä aukeama oli se syy, miksi mä aikanaan koko tämän lehden ostin. Ja täältä löytyi kokonainen aukeama Manasta. Ja Manan brändi Moimme Moitie, tai suomalaisestaan Moimme Moitie, oli semmonen, mitä mä ihailen todella paljon. Ihailen edelleen, mutta vieläkään en omista mitään heiltä. Kotikluita Bible-lehdissä oli myös sellainen ihan taitoman cool juttu, että siellä tuli mukana aina kaavoja. Ja mä en ikinä ole tehnyt näillä kaavoilla mitään, kun mä en osannut ommella, mutta nyt mä tajusin, että mä voisin tehdä näillä jotain. Hei, mitä me opittiin näistä? Mun omasta mielestä oli ihan mielenkiintoista huomata, että tosi moni asukokonaisuus, mitä tuolla oli, on semmosia, mitkä trendaa tai mitä näkee katukuvassa tänäkin päivänä. Sehän voi johtua siitä, että 2000-luvun muoti on tällä hetkellä tosi pinnalla, ja hiljalleen tässä aletaan siirtyä siihen 2010-luvun muotiin, jolle mä itse en ole todellakaan vielä lämmennyt, mutta se tulee myös olemaan väistämättä jossain vaiheessa samanlainen tämmönen niin kuin ilmiö tai trendi, mitä 2000-luvun alun muoti. Mutta oli kuitenkin tosi kiinnostavaa nähdä, että moni näistä asukokonaisuuksista on silleen ajattomia, ainakin niin kuin J-muoti. Piireissä. Eli musta ei tunnu sillänsä, että J-muotipiireissä olisi sellaiset niinku trendit, jotka tavallaan niinku sitten kuolee pois, vaan niitä vaatteita käytetään vuodesta tai niinku vuodesta välittämättä tai siitä, että mikä sillä hetkellä niinku on. Vähän niinku se juttu. Totta kai J-muodissa näkee myös, että otetaan paljon vaikutteita sen hetken trendeissä. Esimerkiksi tällä hetkellä Vivienne Westwoodin kaulakorut, ylipäätään helmikaulakorut, niitä näkee myös J-muotipiireissä ja J-muotiasukonaisuuksissa niinku todella paljon. Mutta musta tuntuu, että loppujen lopuksi näyttää, että se muoti on ollut todella semmoista ajatonta. Siis tosi iso osa noista asukonaisuuksista, mitä mä näin, niin mä voisin kuvitella näkeväni tänäkin päivänä, tai voisin jopa itse niin kuin pukeutua niihin. Ja mun mielestä se on nimenomaan semmoinen niin kuin asia, mikä mulla itselle tuli vähän tässä niin kuin silleen herätyksenä, tai semmoisena mielenkiintoisena kokemuksena. Jos tämän tyyppisiä videoita olisi kiva nähdä lisää, niin kerro ehdottomasti kommenteista. Meiltä löytyy iso kasa esimerkiksi visuaalikeilehtiä, joita voisi jollain videolla käydä läpi. Ja olisi tosi kiva kuulla teidän mietteitä tästä niin kuin videosta. Ja huomasitteko te joitain asioita esimerkiksi noiden niin kuin lehtien asukonaisuuksissa, mitä vaikka näkee myös niin kuin tänä päivänä. Valtavan iso kiitos Devil Inspirelle tämän videon ja tämän asukokonaisuuden sponsoroinnista. Tälle hatulle mä teen jotain, että tää pysyy mun päässä paremmin. Mutta olen hyvin kiitollinen. Valtava kiitos myös kaikille, jotka olette tilanneet kisupajupaita ja on olevan niin kuin upea nähdä, miten paljon niitä on mennyt. Musta on ollut ihana nähdä, kun te olette postaneet Instagramiin, että teidän paketit on saapunut perille. Mä laitan niistäkin linkin tuonne alaboksiin, jos sua kiinnostaa käydä tsekkaamassa ne. Tällä hetkellä isot koot alkaa olla loppuun myyty, mutta M ja L on jonkin verran vielä jäljellä. Kiitos todella paljon, että sä katsoit tämän videon. Toivottavasti sä tykkäsit tästä ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!